teille näyttää, kuinka näihin biitteihin tullaan räpäyttää. En oo Harry Potteri, maistu mulle kokkeli. Studiolla osaan silti taikoja käyttää. Biitti vittu uukee, jos vaan osas lukee. Voisin näet lyrikoita, biisikin tukee. Tulit kun sä suhtees, ihoni ei ruskee. Melodian tuli sun päähäsi tunkee. Vaihtunut muu vähän kaikki, mut ei liikaa mikä kummista. Flanelin väri on eri, mut kyllä mut silti tunnistaa. Joo en tiedä vieläkään, mikä on potenssi. Ainoa pankki, mis mulla jotain on yllä pankissa, on Densi. Jolle G, näyttää miten se hoituu. Koskissa ongelmia koitu, nää nyky 6-vuotiaat hiisaa vapee saatana. Kun mä olin 6-vuotias, mun oli vaan paljon legoja saatava. En tiedä mihin maailma menee, mutta tiedä mihin mä menen. Vittu pervo paska voi mennä pois ja vetä käteen. Kun kyhän hullu setti, en uppa sitä netti. Tai siis uppaan kyllä, mut netti toivon rimmas, niin etsi. Yo, yo, yeah, yeah, ootteko sä valmiit? Hei, ootteko sä valmiit? Se ois Big A, iso paha susi. Meininki tääl on semibuli. Mun sun mutsis, mä eilenkin tulin. Tässä oli tähän biisiin puti. Eka hitti biisit, et nää rimit on niin siistit, et ne pitäis aikaa hukea tai sit isommin tukee. Onhan se helppo elää, jos ei vähän maailman herra. Aina on sovisampi, komempi ja parempi. Mut pitää omat napulat oikein pelata, jotta voi elämässä päästä pois laudalta. Haudasta, joka yhteiskuntaa sulle pistää. Ja se hetken kipu on loppu elämää lisää. Sprint of Lucy peräs niinku maratonis rime printtaa kynil paperin palal korki auki vaan myrkis jäätä suora kylmä koris kattel lintas pankki tili hynee yhtään komis niinku kattelis kummeli kaiveli uumenis huoneni että sattuisko femma tippu jemmas kirstust mut ei vaan vittu löydy mistä mitä vaan pari ruosteista kun likko raadan hies että saan liiksa varpaani dippa gameen niinku Lipton